Moi kaikille, se on tässä Untamo ja Henkka, mun kaveri. Kuten muistatte eilisen videon, niin siinä me vähän oltiin vaan padolla ja esiteltiin itsemme. Mut me esitellään tätä meidän takapihata. Kattokaa vaikka. Tämmönen. Täällä on vähän muualla taloja, mut niitä mä en saanut oikein kuvaa, vaikka niitä voisikin kuvaa, mut tuolla on tämmönen pieni kallio, missä mekin voidaan käydä kuvaa. Niin. Voidaan käydä sielläkin kuvaa sitten. Niin. Kuinka on mukava. Juu, me päästään. Nyt me ollaan tässä. Mut tässä on pieni, kun mä vähän raivastan, kun mun kaveri on ei tahdot tulla sit. Niin. Kuten näettekin, niin tässä tossa ampattaa vaan. Niin nokkospusi. Okei. Mut juu, tämmönen tääkin on sitten. Niin me kohdataan sellainen hylätty talo. Niin. Voitte pistää kans kommentteihin, onko se hylätty vai eikö. Niin. Se tulee ihan kohta, mut Meillä on kirotun näköinen ja kauhistuttava. Pistäkää näitä lisää, jos haluatte kuulla jotain jännittäviä juttuja tässä. Henkka, tää ei oo ehkä ihan jännittävä juttu, eikä se mikään kirotun näköinen. Kun tää mun kaveri vähän välillä puhuu semmoista juttua, että Niin hölönpolö vähän. niin vähän liikaa alkaa selittää kaikkea. Niin alankin kyllä. Niin. Mä vähän pelötin. Älkää unohtakaa toi juttu, mitä mä sanoin. Niin, unohtakaa se. Älkää kuunnelko mua melkein yhtään. Juu. Mä kanavatekijä Untamo Lainea. Niin, mut kattokaa. Niin. Tässä on se vähän hylätyn näköinen talo. Niin ei siellä ole asunut ketään varmaan 12 vuoteen. Siellä on lattia hajotettu ja siellä on ikkunat rikki, niin mut ollaan nyt. Sitten kerran oltiin mun kaverin kanssa, niin tässä on vähän lankkuja, mitkä en tiedä minne vie. Ja sitten täällä on joku tämmönen pehmolaulukoira ja muuta, mut miksi täällä on joku CD-soiti? Tää. Anna se mulle, mennään viemään mun pappalle, se varmaan pystyy käyttämään tätä. Mut otetaan se. Tai me viedään tää naapurille tai jonnekin. Kun en mä tiedä, pitäisikö meidän sittenkään ottaa tätä. Pistäkää vaikka kommentteihin, onks tää vieks mä tän vai enkä, mut sori kun mä vähän liikaa sanon näitä kommenttijuttuja välillä. Unohtakaa sekin. Täällä on ennenkin näköjään. Itse asiassa Ehkä Kasperi Lapanen. Niin. Kassun Lapanen jäänyt voi. Nyt voidaan esitellä taas näitä muitakin paikkoita. No tää onpa. Niin ihan sikarentosa paikka. Tää video on vähän semmonen, missä me esitetään aika paljon kaikkea, mutta kun se toinen video oli aika semmonen lyhyt. Pistetään Niin. paljonksi, se on tosi hyvä juttu teille. Niin. Meillä on kovin paljon vielä tykkäyksiä, joten toivotaan, että laitatte paljon niitä tykkäyksiä. Niin, mutta ei me ehkä ihan vielä. Mua ei ainakaan haittaa, jos te ette pistä, mutta on se ehkä kivat pisteet sitten. Ja se tilatkaa vaikka kanavakin, mutta eikö jatketaan hommia. Nyt voidaan mennä vähän tonne muuallekin, vaikka täällä meidän takapihalla. Mut on tämmöstä tiileitä. Kattokaa vaikka. Jotain niin. Tarvisi ehkä kunnon YouTube-tarvikkeet, mut mä oon vähän vielä semmonen, että mä en tiedä YouTubesesta. Miten sanot? YouTube-kanavista mitään oikein. Niin YouTube-kanavista oikein mitä mun pitäisi tehdä ketään, mutta te voitte kertoa, mutta mä oon vähän tämmönen vielä. Ei tällainen arka. Niin, tai semmonen minne ajatus kulkee jonnekin muualle, mutta nyt voidaan käydä nopeasti mun koulullakin. Itse asiassa en mä ehkä vielä, mutta voidaan mennä vähän esittelemään muita paikkoja nyt. No niin, Munkin. nyt mennään. Jos voi oikeesti tulla tykkäyksiä. Niin. No nyt ainakin
menossa alas. Tässä pitää välillä olla vähän varovainen hyppiä joka suuntaan, kun tää on semmonen juttu. Mun ovetti pään tähän kivikkoon. Niin. Talvella. Talvella mä oon ainakin tykännyt, kun tässä on lunta, niin kierit tätä alas välillä. Vähän se voi sattua ja välillä makoilen tässä, kun se on ihan kivaa välillä. Täällä on saakelisti metsämansikoita. Täällä on metsäma. Niin, pistäkää tilokset. Tykkäyksiä siis niinku kommentteihin, että onks tekin syönyt niin paljon metsämansikoja, että teistä tulee itse kohta sellainen metsämansikka. Te ei tarvitse aina valittaa tosta mun kaverin Henkan puheista, mutta nyt mennään toiselle. No nyt ollaan, se on siis tämmönen. Niin Tuolla vähän aurinko paistaa, täällä on tämmöstä ja niin tää on tuolla on meidän tommosta ja koulu. täällä on tämmöstä. Itse asiassa tää ei ole mun kaverin Henkka, tää on mun koulu, mutta mun kaveri Henkka käy Turussa kouluun. Se asuu täällä Vahdolla niin kuin mäkin, mutta se asuu oikeastaan Turussa. Asuu enemmän täällä Vahdolla kyllä. Niin, kesälomasia varsinkin. Täällä on meidän koulu, mutta täällä on valvontakamerat. Voitte kertoa kanssa, että pitäisikö tänne mennä, mutta mä en aio kuvaa ehkä tätä niin paljon. Mä menen tosta ohi vaan, että kun mä en oikein tahdo, mua ujostuttaa vähän mennä tosta. Voitte nauraa mulle, kun mua vähän ujostuttaa mennä tuon koulukameroita yli. Pistäkää tykkäyksiä niin paljon kuin vaan jaksaa. Oikeesti Henkka, se keskeytä. Niin, mua vähän ujostuttaa mennä noiden kameroiden ohi täällä koulupialla, vaikka mä itse käyn tätä koulua, mutta voitte nauraa mulle, kun mua ujostuttaa tuo mennä näitä ohi. Mullekin, kun pelätän tässä. Niin, voitte nauraa tollekin mun kaverille Henkalle. Niin, sen voi lupaa ja Henkkakin voi, vai mitä? Se vähän nauraa tossa, mutta ei tarvitse välittää. Se on tommonen välillä. Päiväkerho, missä mä käyn. Se on siis tommoista kaikkea. Toi yksi kota tossa. Eikä toi. Niin se on semmonen, missä me ei saada käydä, vaan se on, käy aina vaan päiväkotilaiset. Niin. Mä välillä vähän ööttelen ja puhe karkaa vähän minne suunnille vaan. Niin voitte nauraa siltä. Tuolla on pallo. Pitäisikö käydä hakee? Ei, tyhmiä Henkka. No ei niin, juu. Mä oon itse kohti. Niin voitte nauraa tuolle Henkalle vähän välillä, koska sopiiko se sulle? Juu, mä nauran kohta teillekin siellä. No itse asiassa et sä pysty, kun sä et tiedä mitä ne tekee, kun mä pystyn lukemaan niitä kommentit vaan. Nyt mä kävellään tämmönen. Tuolla on ollaan jotain vitsin YouTube-seikkailuja, kun ollaan kävelty. Tuo valkoinen juttu on tuolla paloasema. Voitko sä pitää tätä? Näin. Mä välillä keskeytän vähän ja tässä on jotain, joku on pistänyt... Ei. Niin tässä on vähän piikkilankaa ja välillä mä puhunkin tuolla mun kaverille. Niin. Tässä oli äsken joku pyyhä. Ihan tuolla pellollekin on joku näkö ja tuolla Eikö siellä ole ihminen? Tuolla on ihminen, niitä ei saisi kuvailla muuta kuin ehkä niitä, ketkä millä sopii ainakin täällä mun kaverille Henkalle sopii, mutta ei kuvata meitä nyt. Juu, kuvataan meitä, jätetään joku neguri rauhaa. Ei tota saa sanoa julkisuudessa. No juu. Niin. Se mikä... No anteeksi sitten tänne viljelijä. Joo. Anteeksi, kun me puhutaan tyhmästi täällä. Voitte kertoa, että mikä teidän mielipide. Voitte nauraa meillekin ja sanoa heitäkin. Me ollaan luusereja. Niin sano meille, että me ollaan luusereilla ja vähän semmosia vajaa-älyisiä välillä. Sitten kun mä alkuin tosi paljon leikki. Tuulimylly. Niin, mutta sit kans me ollaan tässä kuvataan, kun meillä on vasta yksi video julkaistu ja voitte sanoa meitä luusereiksi ja nauraa meille, kun me välillä kiroillaan tässä. Elikkä tän kaverin kanssa. Niin. Ei. Mut pian ylitetä. No, nyt tuli pieni taas tämmönen keskeytys tossa. Mut pian ollaan meidän talolla ja sit tää video alkaa loppua vähän. Niin. Tätä voi olla vähän pitkä, mut ei niin pitkä kuin kaikki muut.
Mut muistakaa tilaa meidän kanava, jos tykkäätte näistä videoista. Ja muistakaa laittaa kommentteihin, mitä haluaisitte, että tehtäisiin videoiksi. Vaikka jotain Mr. Beanin samanlaisia juttuja. No niin, mutta ei samoja kuin Mr. Beansia, mutta toi vähän samantyyppisiä. Niin. Mut me ollaan ihan kohta tässä ja tää video alkaa pian loppuun. Tästä on tullut vähän pitkä, mut pian me ollaan tossa kotona ja sit me ei ehkä enää kuvata, kun me ennen sitä ollaan tossa. Mut tossa on vielä kierrätyskohta. Tommonen. Kattokaa toi. Tuolla on tommonen lintukin. Ja sit tuolla on tommonen kierrätyspaikka. Noin. Vähän tuulee. Ei oikein pysty puhumaan kanaviin. Kannattaa juosta. Tuolta tulee auto. No me vähän pysäytettiin ja nyt kuvataan kirkko. Tossa on tää kirkko. Niin uskontolainen Vahdon kirkko. Niin Vahdon kirkko, tää on yksi palättäjä tässä välillä, mutta voitte välillä nauraa sille ja mulle. Niin, voitte kysyä vähän mun juttuakin, miksi. Vasta. Kuvataanko Vahdon karttaa? No tässä on Vahdon kartta, joku on piirtänyt jotain gravitteja siihen, mutta ei se haittaa. Yhtä mä en kyllä tiedä mikä se on. Eikö se ole joku hahmo vaan. Tässä on se kirkko sitten. Uskontolainen Vahdon jättikirkko. Niin. Ja nyt katsotaan onko. Sitten tuolla on vähän muuta paikkaa. Tuolla on Vahdon museo. Tottakaa. No vähän paussattiin, mutta Vahdon museo. Ei tää on Vahdon museo, vaan toi oli toinen mökki. Mutta tossa on Vahdon museo. Tää on sitä paitsi ollut entinen. Mä en enää muista mikä oli, mutta joku viljan säilytyspaikka tai joku semmonen. Tässä on meidän ylpeä sankari ja kukka ja museo. Siinä lukeekin museo. Niin Tämmönen tää. museo. Ja tässä on meidän ylpeä sankari, kato. Tässä. Niin, hymyile oikein. Museo avoinna. Sovi sunnuntaina. Kello. Muista Henkka, että huuda siinä. Tää on vähän varmaan väsynyt, kun tää huutaa tästä tämmötä ja esittelee omia juttuja, mutta ei Mä oon tarvitse. väsynyt. Okei, mutta täällä on tämmönen toinen reitti, mutta jos tahdotte, voidaan vähän suurentaa sinne, se on tommonen. Joku mun muistaakseni partiolaisten paikka, mutta ja tuolla on kaikkea, siellä on kauppakin tuolla päin. Mä voin pian näyttää. Tässä me mennään kotiin päin. Meillä jalat suoraan tätä mäkeä. Niin. Ja tässä me mennään sitten kotiin välillä. Tai sitten mennään tota kautta. Niin. Tuolla on sitten se talo. Ei talo, vaan kauppa. Niin. Mä voin kuvaa sitä sit, kun sinne näkee paremmin. Tätä mä en tiedä mikä ihme tää on. Joku hösäkkä. Sitten on vielä kauppa. Mikä on varmaankin. Ja täällä on roskapaikka. Ja tässä on saunan puoli. Nyt voitaisiin vähän lopetella tätä meidän videota. Tässä on sauna. Lopetellaan tän, niin muistakaa tykkäätä videosta ja tilata kanava. Kommentoida. Ja oli ainakaan suuntamme ja Henkka. Moro. Moikka.